kuten jotkut ehkä huomaakin, niin mulla on lähtenyt mun syksykoristeet tästä mun huoneesta ja verhojen väri on vaihtunut ruskeasta vihreäseen, jotenka tiedättekö mitä se meinaa? Nimittäin tänään me joulukoristellaan mun huone. Oikeesti mä oon niin innoissani. Me käytiin äsken Hemo joulukoriste-shoppailulla Rustas ja Tokmannissa, mutta oikeastaan kaikki tämän videon koristeet on Rustasta siis ostettu. Niin mä en oikeasti kestä. Tässä tulee siis maailman hienoin. Ja me vaihdettiin jo nämä mun verhot. Nämä oli siis oranssit, mitä mä viime koristeluvideossa vaihoin. Niin nämä on nyt tämmöiset jouluisen vihreät. Ja voisin niin kun aloittaa sillä, että mä näytän teille mitä kaikkea mä ostin. Niin sit voidaan aloittaa vaan niin kun laittamaan niitä tänne. Okei, aloitetaan ainoalla asialla, mikä ei ole Rustasta, nimittäin tää tonttu. Mun äiti siis osti tän mulle jostain kukkakaupasta. Mä en oo nyt ihan saletti, että mikä kukkakauppa se oli. Ja tän jalat siis pitenee tolleen. Niin tää tulee tähän mun lipastolle kyllä ehdottomasti. Sitten pari tyynyä, nimittäin tämmönen pähkinänsärkiä tyyny. Eikö tää oo pähkinänsärkiä? En mä tiedä, mut siis tää oli mun mielestä ihan sikasöpö. Ja sitten toinen tämmönen, missä on joulukuusia. Niin nämä oli tosi söpöt. Ja sitten näitä oli vielä yksi, missä oli niinku niinku semmosia taloja. Ja sit siellä satoi lunta. Se oli ihan sikakaunis kanssa. Mutta nämä oli mun mielestä ehkä niinku joulusemmat. Ja se, missä oli niitä taloja, niin se pohjaväri tässä, niinku tämä väri, oli semmonen niinku valkoinen. Ja tää on tämmönen niinku... Mikähän tää väri edes niinku on? No tämä väri. En tiedä mikä tämän värin nimi on. Sitten mä ostin tuohon mun lukutuolille tämmöisen punaisen lukuviltin. Viimeksi mulla oli siinä niinku oranssi näihin mun syksykoristeisiin, niin nyt sitten tämmöinen ihana punainen. Tää oli mun mielestä kiva, koska mä en osannut päättää, että haluanko mä niinku punaiset vai vihreät verhot. Niin mun mielestä tää vihreä oli kiva niinku verhovärinä, koska se punainen ei ole ehkä niin kiva. Mut kuitenkin, koska punainen ja vihreä on molemmat jouluvärejä, niin mä halusin jotain punasta. Niin sitten tuohon mun lukutuoliin tulee tämä punainen ihana väri. Mä ostin siis pienen kuusen, 60 senttimetriä. Tämmöinen joulukuusi siis mun huoneeseen, koska me ei niinku laiteta joulukuusta vielä. Meillä tulee joulukuusi siis vasta ihan niinku sillään päivä 2 ennen jouluaattoa. Niin mä kuitenkin halusin niinku fiilistellä joulukuusta ja silleen koristella joulukuusen, niin mun mielestä oli ihan sika hyvä idea. Mulla on mun niinku oma pieni kuusi mun huoneessa. Niin tää siis luultavasti tulee kans niinku tähän mun pöydälle, tai siis tähän lipastolle. Mulla on noin mun joulukalenterit nyt. Niin mä en tiedä mihin mä siis laitan ne, koska mä en ehkä halua pitää niitä tässä. Tai mä en tiedä vielä, mutta kyllä ne olisi kätevät tossa. Tää kans tiputtelee tätä havuasiaa tästä, mutta mä siivon ihan just pois. Niin avataan tämä nytten tässä välissä. Alkussa olisi niinku semmosen jonkun ihanan joulutuoksun tänne mun huoneeseen, mutta kun mulla on siis migreeni, niin mä saan migreenin yleensä hajuista, niin mä en viitti siksi mitään tuoksukynttilöitä vaikka ostaa, että mulla on niinku LED-kynttilöitä. Okei, vitsi tää on söpöö. Sitten täällä oli tää, miltä saa jo niinku pystyyn. Mitenhän tää sit niinku toimii? Niin nää varmaan tulee niinku... Ei, kun näihin päin. Mä oon tyhmä oikeesti. Mut joo, tässä on tää. Oikeesti mä en jumalauta kestä. Nyt mä vähän pyyhin taas lattialta näitä havuja. Okei, seuraavaksi 2 tämmöstä, siis tuohon mun joulukuuseen, noit pieniä. Tämä löytyi siis Rustassa niinku lasten lelupuolelta. Ja sitten nämä oli siinä niinku tarkoitettu tuolle pienelle kuuselle, siksi nämä on näin pieniä. Sitten tämmönen, tää on niinku 1,5 metriä, niin valonauhaa, että mä voin laittaa tuohon joulukuuseen sitä myös. Sitten tämmönen niin kuin kuppi, mikä oli söpö, mutta koska tässä on näitä tähtiä, niin sitten kun täällä on tuikkukynttilä, mikä silleen liekehtii, niin sitten nämä tähdet silleen vilkkuu. Sitten vielä tämmönen 4,9 eli 5 metrinen niin kuin valonauha. Nämä on tämmösiä niin kuin pyöreitä ja näissä on semmonen lämmin valo, tiedättekö? Mun mielestä jouluun sopii enemmän niin kuin lämmin valo kuin semmonen kylmä. Niin mä mietin, että mä laitan joko mun kirjahyllyyn tai sit mulla on mun niinku katto nois listoista nois tommosis. Niin tommosia nauloja muutamia. Niinku tossa ja tuolla on 2. Niin mä voisin niihin koittaa ripustaa tän. Niin sit tässä menisi semmonen hieno. Sitten tämmönen toinen tonttu. Tän nimi on Albert. Sanokaa moi Albert.
Tää mä mietin, että voi tulla mun kirjahyllyyn, tiedättekö? Silleen, mä laitan sen johonkin istuun, niin sit se on tolleen cute. Sitten vielä pari juttua. Mä ostin 2 tämmöstä isompaa LED-kynttilää. Mä tarvin muuten näihin patterit. Voi olla, että meillä ei ole noihin, eli ne pitää joskus ehkä hakea, jos ei oo. Vielä 2 tämmöistä. Nää maksoi vaan euron yksi. Niin tämmöiset. Tuolla on jo tonttulakis 2 kisua ja sitten tommonen pieni kuusi. Niin tässäpä nämä on. Mä menen nytten ensin kysäsemään isiltä, että onks meillä niin kun näihin noita sopivia. Okei, siis meillä ei ole näihin oikeita pattereita, koska näihin menee semmoset niin kun jättiläskit patterit. Wait a second. Tommoset. Isi käytä nää vielä varmaan jossain lähikaupassa. Niin hän sitten katsoo, jos siellä on. Niin kuvitelkaa, että näihin tulee semmonen kaunis liekki. Mutta sitten ehkä te näette sen vielä lopputuloksessa. Aloitetaanko tosta mun tuolista? Näistä ensin nämä veke. Sitten tää... Mites hitto mä tämän saan tästä pois? Noin näköjään. Tarpeeksi kovaa kuffeti. Mun on nyt pakko leikkaa tää. Tästä vois kyllä koittaa tehdä jonkun rusetin tohon mun kuuseen. Tähden tilalle, tiettäkö? Kyllä tästä sen verran niin jäi tätä. Tää nyt lähtee pois. Se ei ole kovin joulunen. Sitten mitä mä saan niinku 2 tyynyä tähän? Laitaks minä vaan niinku... Does it look stupid? Maybe, maybe not. No hei, eiks toi oo ihan söpö? Ja sitten niin Albertti tulee tohon. Sitten tämä. Itse asiassa, mietitäänpä eka nyt nämä. Niin mä mietin, ne on kuitenkin niinku 5 metriä pitkät. Nää vois mennä niinku tässä. Okei, this is cute as fuck. Let's see vähän nyt tätä sävyhommaa. Oh my god, mä oon tyhmä. Tietenkin tänne pitää tulla nää. Missä mä oon näin dumbo? Eli 3 AA:ta. Alright, you go. Yes. Okei, tää on timeri. Eli 6 tuntia päällä, 18 tuntia off. Eli mun pitää pitää tätä jossain. Jos se alkaa tästä, niin tää voi ihan hyvin olla tossa, tiettäkö? Nyt mä tarvin kyllä jonkun penkin. Mitäs hitossa mä teen tämän? You know, I haven't think about this. Like how I do this. What you think? How should I do this? Mut toi kyllä tippuu tosta. Mun pitäis saada toi niinku tommoseen välikköasiaan. Ei juman suikkaa. Eihän mitään miestä tarvitse. Paitsi että tää ei kyllä ehkä yltä. No yltää se. Mä tykkään, että tää on niinku... Pysyy. Helvetti. Sanon minä, kuulkaas. Noin. Sitten, miten mä saisin sen niinku... Noin ja noin. Noin se pysyy. Mutta tää on nyt ehkä niinku, tiedättekö, vähän liian alhaalla. Mun pitää saada se kieputettu niinku jokaiseen noista tolleen. Koska tosta se ei tipu niin helposti. Noin. Wow. Hei, mä laitan valot nopea pois. Oh my god. Guys, mä oon ylpeä itsestäni. That was amazing. Okei, tehdäänkö sitten tää 6? Okei. Let's see. Oikeesti nää on niin hienoja. Okei, tästä tulee kestää pitkään. Mä saan tän oikeesti nyt hyväksi. Noin. Mä laitoin nyt tietenkin kaikki tähän. Sitten mietin tätä, että miten mä saisin tästä niinku rusetin. Mitä rusetti edes siis tehdään? Näin. Sitten mä leikkaan tässä nää. Okei, eikö ole aika söpö? Miten mä saisin sen nyt tähän? Okei, mä en nyt koske siihen enää. Mä veikkaan, että toi on nyt niinku hyvä. Okei, tää on tosi söpö. Sitten mulla on täällä nää, ai niin mä tarvin näihinkin. 3 AA:ta. Hitto näitä AA:it menee paljon oikeesti. Sitten tää tohon 6 jotenkin söpösti. Oisko tää pitänyt laittaa ennen noita palloja? Varmaan ois. Okei. Musta tuntuu, että tää on aika söpö. Mä laitan valot taas pois. Ei oo totta. Okei, mä oon niinku tosi tyytyväinen nyt tähän niinku
tähän mennessä. Jos tää joulukuusi on tässä, niin ehkä tää tonttu menee sit niinku tänne. Meneekö se niinku tähän? Ehkä se menee tohon, tiettäkö? Sitten ennen kuin laitetaan kynttilät, niin mä laitan nää 2 pientä figuuria. Laitan ne tänne. Niin ne on tommosia pieniä niin kuin yksityiskohtia. Sitten nää 2 mä laitan varmaan niin kuin tyyli johonkin tohon. Ja nyt käyttäkää teille mielikuvitusta, että ne vilkkuu. Onks tää nyt niin kuin valmis? Mä siivoon nopeasti tän sotkun, mikä mun sängys on. Niin mä sitten näytän teille niin kuin loppusilauksen ja sillä otan valot pois yömmäs. Näin. Nyt mä siivosin mun ton sängyn. Otin kaikki roskat ja paperit pois, niin nyt mä laitan valot kiinni, niin te näette lopputuloksen. Oh my god! Tästä tuli jotenkin niin siis tunnelmallinen ja söpö. Nyt vielä miettikää, että noi on päällä tossa. No mutta, tää video oli nyt siis tässä. Jotenkin meni ihan sikanopeasti, mutta siis mä ehkä jopa rakastan tää nyt enemmän kuin tuota mun syksykoristelua. Siis se syksykoristelu oli ihan överi ihana. Mutta tää on nyt jotenkin niinku next level ihana. Ja miten voi johtua myös siitä, että mä ihan oikeesti vaan niinku next level rakastan joulua. Toivottavasti tykkäsit videosta. Toivottavasti myös tykkää tästä mun koristelusta ja tästä mun huoneesta. Kiitos paljon kun katsoit ja me nähdään taas ensi videossa. Hei hei!